Moikka ja tervetuloa takaisin Lego Cityn pariin. Viime videolla jäimme siihen, kun Katja oli menossa ostamaan joululahjaa Ossille. Mennäänpä katsomaan. No niin, täällä sitä sitten ollaan. Mitähän Ossi puuhaa? Niin, Ossilla oli toisenlaisia kiireitä kuin Katjalla. Hänen oli tarkoituksena napata rosvo kiinni. Ossi toimii kaupungin sheriffinä ja hänellä oli menossa todella tärkeä taka-ajo. Rosvo on paennut lumisille vuorille ja sheriffi joutuu ajamaan moottorikelkalla hänen perässään. Voi itku, mihin se rosvo nyt meni? Täällä on tosi hankala löytää. Tuollahan hän on. Kuulehan rosvo, nyt pysähdyt! Ossi huutaa kaiuttimeensa. Silloin rosvo pysähtyy, koska tajuaa, että hän ei enää pääse pakoon nopeaa moottorikelkkaa. Hähä, taidan sittenkin lähteä karkuun. Ei hän ehdi perääni. Ja takaa jo jatkuu. Samaan aikaan Katja on saapunut tavarataloon. Voi, miten upean näköistä täällä on kuusi ja mikä veturi upean näköinen. Saisipa tuollaisen. Harvoin näkee näin hienoja joulukoristeluita. Taidanpa kysyä neuvoa. Hei, anteeksi, voinko häiritä? Ilman muuta, mitä etsit? No, etsin miehelleni joululahjaa. Mitä voisit suositella minulle? Mieheni tykkää ulkona olemisesta ja retkeilystä. Juu, no tuossa takana on tuommoisia lippalakkeja ja matkailureppuja. Voisivatko ne sopia? Ne ovat olleet tämän joulun hittituotteita. Monet ostavat niitä. Kuulostaa tosi hyvältä. Minä kiertelen vähän ja mietin. Selvä. Voi, tuon osaston minä haluan nähdä. Täällähän on kukkaosasto. Ihania kukkia. Ovatkohan nuo amaryllyksiä ja mitäs muuta täällä on? Tuossa nurkassakin taitaa olla joku upean kokoinen joulukaktus. Mutta nuo taitavat olla vähän liian isoja meidän kotiin. Minusta tuntuu, että olen päättänyt, mitä haluan Ossille ostaa. Taidan valita sen lippalakin. Kas tässä rahat? Onko teillä muuten kahvila tässä kaupan sisällä? Tuollahan näyttää olevan oikein hyvää tarjottavaa. Ihan suolaista ja makeaa tarjottavaa. Juu, kiitos. Se onkin ihan tasa raha. Kyllä, meillä on siinä kahvila. Voit ottaa sieltä klökiä ja pipareita. Niitä tarjotaan tänään joulun kunniaksi. Laitoin lahjasi jo valmiiksi pakettiin, niin sinun ei kotona tarvitse paketoida sitä. Toivottavasti pidät paketin väreistä. Valitsin ne itse. Voi kyllä, se on tosi hieno. Katja siirtyy kahvilan puolelle maistamaan klögiä ja pipareita. Ja kylläpä ne maistuvatkin hyvältä. Olisipa Ossikin täällä maistelemassa. Mutta Ossipa onkin napannut kiinni rosvon. Pidä kätesi ylhäällä ja käänny minuun päin, Ossi sanoo. Nyt loppui karkumatkasi. Nyt lähdet minun mukanani poliisiasemalle selvittelemään asiaa. Ja siihen loppuu rosvon pitkä pakomatka ja myöskin loppuu Ossin työpäivä. Myöhemmin illalla Katjan saapuessa kotipihaan hän huomaa, että siinä on poliisiauto. Ossi on saapunut kotiin. Voi hitsi, mihinkään minä piilottaisin lahjan, ettei hän näe sitä. Mutta ovelle saavuttuaan hän huomaa, ettei hänen tarvitse piilotella lahjaa, sillä Ossikin on ostanut yllätykseksi kuusen ja lahjan Katjalle. Hei kultaseni, minulla on sinulle yllätys. Olen ostanut kuusen ja lahjan. Ja sinäkin olet näköjään ostanut paketin. Kyllä, se on sinulle. Avataan paketit heti. Voi, mistä tiesit, että olen aina halunnut tällaisen lippiksen ja värikin on oikea. Ja minä olen aina halunnut tällaisen repun. Voi kiitos. Kiitos sinullekin. Vaikka jouluaattona oli sattunut kaikenlaisia kommelluksia, tuli illasta silti ikimuistoinen. Hyvää joulua! Kiitos kun katsoitte videon ja muistathan liittyä tilaajakseni. Moi moi!